Kasvatushistoriasta on äärimmäisen tärkeä puhua ja neuvolassa raskausaikana. Kasvatushistoriahan on siis sitä, miten meille ollaan oltu läsnä tai minkälaisia kasvatusmenetelmiä me olemme ehkä saaneet itse osaksemme ja mitä me niistä itse ajattelemme. Eli meidän tulee olla tietoisia omasta taustasta, meidän historiasta ja tavoista toimia. Ja tämä on sen takia tärkeää, jotta me osataan suhtautua omaan lapseemme, esimerkiksi haasteellisissa ja kiukkutilanteissa lapsen kanssa.